Sitten vielä viimeiseksi. Tähän tuli nyt tällainen pienoinen paine, nimittäin kysyin kollegaltani, joka on sote-uudistuksessa mukana, että mitähän mun pitäisi tästä puhua, niin hän sanoi, että sitä en tiedä, mutta tauon ne ihmiset ainakin sen jälkeen tarvii, että nyt mä yritän juoksuttaa nopeasti. Valitsin tähän näkökulmaksi nyt tuon asiakasnäkökulman, se on varmaan tässä sote-uudistuksessa se ydin. Ja että mikä tässä nyt sitten muuttuisi ikään kuin asiakkaan näkökulmasta. Ja tietysti se ensimmäinen iso muutos on tämä palvelujen järjestäjä. Jos tähän asti palvelut on järjestänyt kunta, niin sitten tulevassa maakuntamallissa en astu viime viikon sote-kapina keskusteluun. Mennään vielä tässä junassa, että niin se etenee, kun on suunniteltu. Katsotaan sitten keväällä, miten käy. Niin maakunta järjestäisi palvelut ja mahdollisesti sitten omassa liikelaitoksessaan tuottaisi hoitopalvelut. Ja sote-keskukset, joka on ehkä nyt se valinnanvapauden ydinkeskustelussa oleva kohde, niin olisi sitten se, jossa pitäisi tarjota sitä matalan kynnyksen varhaisen tuen palveluja. Toki tiedän, että maakunnat menee tässä nyt kovaa kyytiä, valmistelevat tätä ja tämä hoidon kysymys on vähän eri tavalla eri puolilla järjestetään, että sote-keskuksiin mietitään myös sitä avohoidon aika suurtakin osaa, mikä on monella tavalla ihan järkevää ja perusteltua. No, sinne kuntaan sitten jäisi tuo yleinen ehkäisy ja rahapelihaittojen ehkäisy silloin sinne kunnan terveyden ja hyvinvoinnin edistämiseen. Toki se yleinen terveyden edistäminen ja työllisyyden parantaminen ja niin edelleen on sitten jatkossa myös kuntien tehtäviä. No, asiakkaan näkökulmastahan tämä maakuntauudistuksen tavoitteet on hyvinkin kunnianhimoisia. Tässä pyritään siis tuottamaan kustannusvaikuttavia palveluja parantavalla palvelujen saatavuutta, tekemään niistä oikea-aikaisia ja sitten tuottamalla ne helposti tai asiakkaalle helposti saavutettavilla tavoilla. Ajatellaan, että kun ne vastaa yksilöllisiin palvelutarpeisiin, ne on sillä tavalla niin kuin toimivampia. Asiakkaan osallisuus paranee, se on yksi tavoite, ja sitten käytössä on näyttöön perustuvat menetelmät ja käytännöt, parhaat mahdolliset sellaiset. Kaikki nämä voisi olla rahapeliongelmien hoidon tavoitteita, sen kehittämisen tavoitteita ihan ilman tätä uudistustakin. Kaikkiin näihin meillä liittyy tällä hetkellä haasteita. No, yksi keino, millä tuota palvelujen saavutettavuutta tai saatavuutta ajatellaan tehostavan tai parantavan, on edelleen digitaalisen ratkaisujen kehittäminen ja niiden palvelujen digitaalisen maailman käyttöönotto. Ja rahapeliongelmissa, jossa on aika iso tämä leimapotentiaali, niin se on tietysti yksi järkevä suunta ottaa kaikki mahdolliset digitaaliset palvelut hyödyksi siinä asiakkaan auttamisessa. Väittäisin, että meillä on moneen muuhun tematiikkaan tai muuhun ongelmaan nähden niin valtakunnallisia äärimmäisen hyviä ratkaisuja kehitetty. Ja tietysti se on pelurin ansioita pitkälle. Et se on niin kuin erittäin kattava palveluvalikko. Se, että saadaanko me vielä niitä riittävästi tuonne alueelle käyttöön, niin se voi olla se, mitä meidän pitää petrata. Mutta näiden valtakunnallisten ratkaisujen rinnalle on sitten alkanut tulla myös näitä paikallisia ratkaisuja, ja tässä esimerkkinä nyt Oulun oma hoito, jossa pystyy sitten jo tulemaan ikään kuin askeleen lähemmäksi niitä ihmisiä, jotka hoitavat rahapeliongelmia, voi kysyä päihteistä ja rahapeliongelmista. Itse ajattelen, että maakunta sinällään on isompana kokonaisuutena voisi olla tämän digitaalisten palvelujen kehittämisen näkökulmasta hyvä kumppani valtakunnallisille digitaalisille palveluille. Et ikään kuin siitä saadaan hyvä ja kattava kokonaisuus. Ei kannata paikallisesti, suurin osa näistä kannattaa tehdä valtakunnallisesti näistä palveluista, että niitä ei kannata lähteä jokaisen maakunnan tai kunnasta nyt puhumattakaan itse toteuttamaan, vaan nimenomaan yhteistyössä hyödyntäen valtakunnallisia palveluja. Ja sanon vielä, että tuolla Oulun sivuilla niin pelurin linkki löytyy sieltä, jossa on otettu jo käyttöön hienosti tämä valtakunnallinen palvelu. No, jos tuon uudistuksen tavoitteena on yksilöllisiin palvelutarpeisiin vastaaminen, niin miten se yhteensovittaminen, kun katsotaan niitä palvelutarpeita, mitä silloin kun rahapeliongelma ihmisellä on, niin voi olla. Tässä on nyt jonkinlainen luokittelu siitä,
minkälaisia palveluja tai minkälaisia tarpeita, mihin ongelmiin silloin haetaan apua, kun ihmisellä on rahapeliongelma. Toki niin, että ne tarpeet ovat hyvin yksilöllisiä. Toisessa ääripäässä on asiakas tai asiakas, jolla ei välttämättä ole muuta kuin hoidon tarve. Siellä arki sujuu ja velkaa ei ehkä ole sillä tavalla, työelämä on kunnossa. Ja silloin tietysti se tavoite on se, että sinne hoitoon päästään mahdollisimman helposti. Mutta silloin, kun ne palvelutarpeet on moninaiset, niin tästä tätä kuvaa, jos katsoo, niin tajuaa, että hyvin, hyvin monet toimijat siellä maakunnassa osallistuu siihen ikään kuin siihen auttamisprosessiin. Ja mitä se yksi ovi silloin voisi tarkoittaa? Se voi olla fyysinen ovi, peliklinikka, ehkä pääkaupunkiseudulla on mahdollista se järjestää, niin se voi olla mentaalinen ovi. Palvelut on sovitettu yhteen prosesseina ja toimijat tietävät toisensa. Yksilötasolla se voi myös olla yhden asiakkaan palvelujen koordinaatiota, johon ehkä oma sosiaalityöntekijä vastaa. No, entä sitten, miten parannetaan sitä, tai parantuuko se mahdollisuudet siihen osallisuuteen, jos ajatellaan, että rahapeliongelma sinällään, siinä on suuri syrjäytymispotentiaali. Niin se osallisuuden kysymys sosiaalisiin suhteisiin ja merkittäviin siitä toipumista tukeviin suhteisiin, niin paraneeko se itsessään tässä, tai miten se voisi parantua. Ja tässä on joitakin ehkä sitä osallisuutta, arjen sujuvuutta tukevia palveluja ja käytäntöjä, jota pitäisi sieltä maakunnasta sitten löytyä, jotka tukisivat sitä pysymistä ikään kuin erilaisissa suhteissa. Vertaistuki, kokemusasiantuntija toiminta on nostettu ehkä nyt siinä palveluvalikossa koko mielenterveys- ja päihdepalveluja koskien, niin yhdeksi tietysti keskeiseksi, että palveluista pitäisi löytyä sen kaltaista tukea. Toisaalta hoito, sen helppo saatavuus, leimaamattomuus ja matala kynnys on varmasti niitä kriteereitä, joilla voidaan miettiä, että jos nämä kyetään toteuttamaan, niin silloin se mahdollisuus siihen hoitoon paranee. Ja käytössä sitten parhaaseen mahdolliseen näyttöön perustuvat hoitomenetelmät. Meillä on siis tutkimusnäyttöön perustuvia hoitomenetelmiä, mutta silloin kun ne ei jostain syystä toimi, niin sitten tietysti sitten täytyy miettiä parasta siihen käytännöstä löytyviä keinoja. Ja toki myös huomioida se eettisyys. No, paljon tähän liittyy mahdollisuuksia ja haasteita. Yhtenäistyvät käytännöt ja tiedontuotanto tasavertaistuu. Toisaalta paras uudistuksesta havaittiin se, että tasavertaisuutta on myöskin palvelujen yhtäläinen heikentyminen, että se ei vielä itsessään sitten takaa, että laatu on parempi. Rahapeliongelman hoidossa ja tässä tuessa niin tuo laajempi väestöpohja varmasti mahdollistaa niin kuin osalle väestöstä paremmat palvelut. Pienten kuntien on voinut olla vaikea järjestää sitä kattavalla tavalla. Mutta sitten haasteita riittää. Saatavuuden ja säästöjen välinen kiska, mistä ehkä nyt viime viikon sote-kapinakin osittain mihin liittyy, valinnanvapauden kritiikkiin, sitten tuo terveydenhuoltopainotteisuus, että ymmärretäänkö se toipuminen riittävän laajasti ja se palvelujen tarve riittävän laajasti. Keskittäminen versus lähipalvelut, molempia tarvitaan. Miten sitten yleensä maakunnat, kun ne tekevät näitä suunnitelmia, panostavat näihin, ja syntyykö pullonkauloja ja kynnyksiä. Itse näen, jos kovin paljon palvelutarpeen arviointi ja itse palvelu erkanee toisistaan, niin siinä on mahdollisuus syntyä tällainen pullonkaula sinne palveluihin. No, viimeinen dia. Saavutetaanko tavoitteet? Arviointi. Toistaiseksi tämä ihan tulee tänne pömpeliin, tämä kritiikki, niin sen kehittäminen, että me tarvitaan edelleen todella paljon enemmän tietoa palvelukokemuksista asiakkailta ja heidän läheisiltään. Ja tämän muutoksen arviointia, tämän sote-muutoksen arviointia varten tarvittaisiin kattava selvitys nykyisistä palveluista. Sitä meillä ei ehkä ihan ole, miten ne tällä hetkellä asiakkaiden mielestä toimivat, niiden, jotka tarvitsevat apua rahapeliongelmiin ja palvelukokemuksista. Nyt tätä työtä meidän täytyy jatkaa sen kehittämistä. Kiitos.